On niin nätti keli ja luntakin tullut niin mukavasti, niin ajateltiin lähteä ulkoilemaan. Sen verran vilposa, että pitää saada vähän vaatetta niskaan. Ja nyt kun vielä lisätään yksi juttu kuvioon, niin päästään kunnolla tutustumaan talviseen luontoon. Eli lumikenkäilyä olisi nyt ohjelmassa. Mikään muu juttu ei ole yhtä helppo keino saada tosi paljon lisää ulkoiluun talvella. Ilman lumikenkiä joutuu pysymään auratuilla reiteillä, mutta näiden kanssa pääsee helposti vaikka minne uusiin paikkoihin. Varsinkin luonnosta kiinnostuneelle ulkoilijalle ja kuntoilijalle lumikengät on tosi kova juttu. Näillä saa liikkua joka miehen oikeuksien mukaan. Vaikeisiin maastoihin ei ole hyvä mennä ennen kuin taidot on kehittyneet. Ekoilla kerroilla ei kannata lähteä liian pitkälle lenkille. Alkuun pääsee tosi helposti. Lumikengät ei ole kalliit ja mitään muuta erikoisvarusteita ei tarvita. Sellaiset sauvat on kuitenkin hyvä olla, jos on kunnon sompa, niin maastossa pääsee helpommin eteenpäin. Muuten pärjää normaalilla ulkoiluvaatteella. Kenkien on kuitenkin hyvä olla varrelliset. Erätukusta löytyy useammanlaisia lumikenkiä eri käyttöön. Kaikki kestäviä, helppo kiinnittää ja kevyet kantaa siinä kohtaa, missä lumi on vähempänä. Kantavuuksia löytyy vaikka yli 100-kiloiselle lumikenkäilijälle. Sellainen käytännön neuvo vielä, että jos aiot käyttää lumikenkiä vaativimmilla reissuilla, niin ota pakatun repun tai rinkanpaino huomioon, kun valitset lumikenkiä. Eipä muuta kuin erätukun kautta hangille mars.